Hyvää päivää Vape-kansa, ja tänään voitaisiin tehdä pieni katsaus tuosta e-rollista, eli Jojetekille e-rolli. Puffilta tuli juuri paketti ja nyt voisimme sen avata tässä ihan suorilta käsin noin vaan. Ja pitihän se e-rollikin tilata, eli kun Puffilla on se 20% alennus. Että kaikki saa testattua mitä pystyy mahdollisimman halvalla. Sitä kokemusta noista eri modeista, mutta eri savukkeista pitää tietenkin saada, että osaa sitten, tai tietää sitten mitä ehdottaa. Tuossa on kone. Se ei liity siihen e-rolliin mitenkään, siinä on loppu. Ja itse e-rolli. Tai siis paketti. On täällä vielä jotakin. Ahaa. renkaita. Ja nämä kuuluu semmoiseen tiettyyn hassuun asiaan nimeltä Antler poron sarvigrip-tipit, mitä olemme kaverimme kanssa tekemässä. Puffi meille näitä lähetti jonkun verran, että saadaan tehtyä samplet niille Puffille. Eli lähetetään sitten mahdollisimman pian sinne Puffille näyte poron sarvigrip-tipistä. Siitä sitten myöhemmin vähän lisää videota. Mutta voitaisiin nyt mennä takaisin tuohon e-rolliin. Hyvin samanlainen paketti kuin e-vikissä. Eli tämmönen puhdas, pieni, kaunis iPhone-pakettimainen. Ja voitaisiin tosiaan vetää sitä tuosta vähän auki noin. No. Hyvin kaunis ainakin. Jojetekillä on minusta ollut melkein kohta jo aina tämmöiset erittäin hienot paketit. Ei mitään sanottavaa siinä. Täälläkin on sitten Jojetekin tuosta sen voi napsauttaa. Ja sitten avaamme tästä näin. Ja täältä löytyy oikein kauniisti erittäin pieni e-rollin latauskotelo. Tää on paljon pienempi mitä olettaisiin. Ja hyvin iPhonen näköinen, mutta vähän silti pienempi. Paksumpi kuin iPhone, mutta jotenkin vielä pienempi. Tämmönen erittäin kaunis, siis aivan saatana kaunis. En voi tosiaan sanoa. Se on siis PCC, eli Portable Charging Case tai Personal Charging Case. Eli henkilökohtainen lataushöske. Sitten on itse e-rolli, joka on muuten aivan saatanan pieni. Ei mitään rajaa. Ei ole tullut ensimmäistäkään miniä vastaan, mikä olisi oikeasti näin pieni. Siis tää on tämmönen kohta valmiin rönssiin näin kokonaan. Huulissa roikutettava. Ja tää on tosiaan, e-rollissahan ei ole omia kierteitä. Tässä on tämmönen systeemi, että tuo vetää tuosta noin ja sitten eli tuommoinen twist-lokki tuolla. Täällä ei ole vielä atoa paikallaan, mutta joo. Sitten täältä löytyy vielä user-manuaali. Nopeasti luettu. Se on paksu, koska siellä on aivan saatana monella kielellä. Sitten on Ego C-tyylisiä atopäitä, tai siis atoja. Sitten on e-rolli-akku, toinen. Tämmönen kaunis valkoinen Jojetekin perus tämmönen, mikä niillä tulee kaikissa tuotteissa nykyään. Ainakin melkein. Ja sitten tietenkin 2 varatankkia. Ja loppujen lopuksi täältä tulee vielä USB-latauskaapeli tuolle PCClle. Ja se on micro-USB-kaapeli. Eli sama mikä e-vikissä. Tää nyt on tietenkin valkoinen, koska tää itse e-rollikin on valkoinen. Tätä myy Amerikassa nimellä
Ovale E-mini. Tai siis tätä vehjettä on ainakin myyty. Veikkaan, että se Ovale on joku jotenkin Amerikan sister site. En ole ihan 100 varma. Tää ainakin veikkaa se. Ja siellä on sitten tietenkin tämä USB-janguri, joka lyödään sitten näin tähän. Tää lyödään sitten seinään ja tää lyödään sitten tänne. Tai sitten tää otetaan vaan, pistetään tietokoneen USB-porttiin kiinni ja niin edespäin. Kaikki tietää miten se menee. Ja tosiaan Ego C-tyylisiä atoja. Tämmönen vaan, mikä perus onkaan. Tää siis loppumuodoksi voi sanoa, että on aivan saatanan pieni systeemi. Aivan saatanan pieni systeemi. Ja se ei ole huono homma minusta. Me on niin ikävöinyt sitä pientä tupakkitunnelmaa. Sitä on niin ikävöinyt. Niin on ikävöinyt. Myös vähän tässä mietin, että se vituus nää saastaa. Kai tässä pitää väkivalloin alkaa vetämään nuo atot tuolta. Saa lyötyä tuonne. Tietenkin tuon voisi ladata tuon. Veikkaan, että tuolla on laturissa. Vois kyllä tämän PC-sänkin avata. Tuli just mieleen. Tuosta vetään tuo tarra helvettiin. Tästä näin napsautetaan tuo auki. Hyvin tämmönen mukavan tuntunen. Hyvin mukavan tuntuneen. Ja tuolla on sitten konnektorit ja sinne lyödään koottu E-rolli ja sitten niin. Elikkä koottu E-rolli survotaan tänne näin. Ja tuonne syttyy valo ja se lataa. Sitten kun se halutaan pois, niin voidaanko kaivaa se näin tai sitten painaa tuosta napista, että se nostaa sitä vähän ja sitten. Hyvin simppeli. Hyvin simppeli systeemi. Minusta Logitech kyllä vähän niinku uudelleen synnytti sen PCC. Koska ennen E-rollia oli minun mielestä PCC oli kyllä aivan turhaa kamaa. Että ei mitään rojaa. Mutta palataanpas tähän nyt. Siellä se E-rolli, tai siis PCC lataa itse rönssyä ja siellä syttyy sininen valo. Ja sitten kun se sammuu, niin se on täynnä. Tuokku. Kun sais nämä yhdenkin atopään täältä, niin olisi hyvä. Joo. Tämähän on mahdollisimman simppeli systeemi tämä E-rolli. Ei oo ku... Twistataan tämä täältä. Otetaan tämä irti. Ja sitten täällä on tämä systeemi noin tuolla. Niin tää survotaan tää vitun ato tuonne. Ja se siellä sitten pysyy. Ja sitten siihen päälle survotaan tää mikähän tämän nimi olisi? No ihan 100 varmaan mikä tämä oli nimeltänsä. Kuitenkin joku perse tämä oli. Ja tuotais mennä nyt vähän väärinpäin. En tiedä. Eikä mennä. Mutta tää menee ihan spedeilyksi kohta. Tiedätkö, kun ekaa kertaa tätä kokoaa, niin tulee tämmösiä kömmällyksiä. No, jotenkin se kuitenkin pitäisi mennä. Minun mielestä se pitäisi mennä kuitenkin ihan näin. Ato lyödään tuonne. Minusta sitä ei tarvitse enempää tuonne spinnata, se nyt vaan on siellä. Sitten lyön tää vitun höskä täältä päälle. No niin, nyt se changuroisin. Ja sitten tietenkin täytetään tankki sillä tavalla, että olisikohan mulla tässä nyt pullo, millä voisi. No ei pitää hakea tuolta kaapista.
lyönenpä sinne tällä kertaa Voodoo'ta, koska tekee mieli. Ja tankki on tosiaan hyvin pieni, en nyt osaa sanoa kuinka pieni tuo, mutta me veikkaan, että se ei ole kovin päälle milliä. Sitten milliliitraa. Tää alkaa olla hyvin pieni pullo. Täällä on imupuoli ja täällä on sitten tuo puoli. Voidaan tuosta nyt vaan suorata käsin skuuritata sinne ihan mukavasti. Eihän se nyt kyllä paljon mene kerralle, että se nyt on selvä. Sitten otetaan E-rolli ja survotaan se tankki tuonne. Hyvin simppeli systeemi. Se on ihan sama miten päin siellä laitat sen loppujen lopuksi, koska tämä on ihan pyöreä. Yksi juttu on semmonen, että tätä on hyvin vaikea ilmeisesti niin piettää sillä tavalla rönssimäisesti. Koska jos sepeität sitä näin, niin tässä on ilmarööri ja jos sepeität siitä, niin se hyvin nopeasti käy sillä tavalla, että se, miten se nyt sanoisi, ei saa ilmaa, ei kulje ilma siellä. Ja, mutta sitten jos pietät sitä täältä näin, kun rönssiä, niin sitten siellä on taas ato, joka kuumenee. Koskaan ei voi voittaa. Mutta joo, annetaanpas nyt tähän tämän olla. Lyödään PCC:hen. Noin. Ja siellä se on täysin valmiina. Siellä on tankki täynnä. Siellä on akkulaturissa hyvin kaunis PCC. Ja sitten kun tästä on vähän on päässyt tästä yli, että tästä unboxing-vaiheesta, ja tuo on ollut laturissa jonkun aikaa mulla, niin sitten ilmeisesti teen siitä jotakin jatkovideota, ja että minkälainen se on ollut mulla käytössä, koska revikkaa ei voi tehdä vielä sillä tavalla, että se heti kun se tulee ensimmäisenä sieltä. Siksi tämä olikin unboxing. Mutta niin siis näin alkusanoina alan saatanan komea tämmönen pikkuinen PCC. Tätä voin sanoa nyt jo ihan suorilta käsin, että 100 kertaa mukavampi piettää taskussa kuin jotakin Pro-sekoitusta. Eli tämä vaan sujautetaan tuonne. Se on siellä. Tuntuu niin kuin olisi puhelin taskussa. Hyvä, että tuntuu siltä. Ja sitten se otetaan näin. Painetaan vähän nappia, jos tahtoo tuosta. Se nousee vähän ylös. Mahtavaa. Siis tää on hyvin kevyt. Mä saatanan kevyt. Tätä voi niinku, ihan sama niinku rönssiä piettäisit käs. Tää ei nyt ihan sama, mutta kuitenkin melkein. Yllättävän hyvä kurkku tuntuu. Yllättävän hyvä tuottaa höyryn tuotto. Tää Voodoo on 12 milligrammasta. Tässä on saatana hyvä kurkku tuntuu. Mä ei mitään hajua, miten tämä on mahdollista. Mä en ole ikinä ollut mikään fani tankkisysteemien fani, mutta niin. Tää tosiaan tästä Ato-suojan päältä, niin tää käy aika epämiellyttävän kuumana. Että mitä vittua? Tikkutyylin tämmöisestä höskästä ei ikinä olettaisi, että tulisi näinkin hyvät saahut. Kurkkutuntuma on aivan mahtavasti. Sitä katsotaan makuviin. Voodoo kyllä maistuu ihan hyvin tuolta läpi, mutta se kun jos on tottunut kartotankki systeemin kautta Vivinovalla vetelemään, niin onhan se nyt aika, on se vähän semmoinen, sanottaisiko 80-70% siitä, mitä se on se itse maku. Mutta kun tähän on aloittelijoille suositeltu, tai aloittelijoille varmaan nyt niin tarkoitettu vehje, niin sanoisin, että hyvinkin lähellä, siis sitä, eihän nyt aloittelijat osaa sanoa, että mikä on semmoinen laimennettu maku ja mikä ei ole. Tämä
on kyllä vaan saatana yllättynyt, miten tämmönen pikkunen vehje saa tehtyä tämmöstä jälkeä. On aivan saatana yllättynyt. Ei mitään rajaa. Ja nyt tuli viesti ja nyt voitais laittaa latuurinkin tämä vehje. Aivan saatana hyvä systeemi. En osaa muuta sanoa. Ja tosiaan poronsarvitriptippejä pitäisi mennä alkaa tekelemään kohta tuon serkun kanssa. Täällä Lapin syvyyksissä. Mutta ei sen enempää. Parin päivän päästä, ehkä viikonkin, voisi tehdä tästä semmoista jatkoa. Että miten tämä on toiminut ja onko ollut tyytyväinen ja niin edespäin. Mutta ensivaikutelma aivan saatanan hyvä. Että ei mitään rajaa. 39 € tuli hintaa alennuskoodin kanssa ja niin edespäin. Oliko jopa 41 €, en ole ihan 100 varmaan, mutta kuitenkin hyvin, sanottaisiko, että ei mikään karmaiseva hinta. Tuo PCChän siinä maksaa. Mutta ennen kuin tästä tulee 20 minuutin pitkä video, niin hyvä, kiitos